Profis tarjoaa mestarit. Kipinä lähti ala-asteelta jo. Meillä oli silloin liikunnanopettajana Ilmo Koponen. Salibändimies itsekin oli joskus Jospan joukkojenjohtajana muistaakseni. Ei kerännyt minun aika olla, mutta aikaisemmin. Ja siellä oli jo salibändi tosi mukava, niin siitä se sitten lähti. Salibändin ohella tein kirvesmiehen hommia. Ja niin sitten mitä aikaa jää treenien jälkeen vielä, niin tykkään vaan olella kotona ja katsella leffoja ja tämmöistä rentoutumista. Ei sitä vapaa-aikaa hirveästi kyllä jää. Minun mielestä Tuukka Kiviranta, se on... Tuntuu, että se on joka pelissä aina iholla. Että pirunko varastamaan. Varmasti mukava myös omalle joukkueelle ja sitten muille vähän epämukavampi. Tuukka voisi olla Salimedin Esa Tikkanen. Vähän samoja. Kyllä silläkin välillä se suu käy. Pelipäivä koostuu siitä, että nukutaan hyvät yöunet, syön kunnon aamupala. Sitten käydään vähän koiran kanssa ulkoilemassa ja siinä saa sitten itsekin happea. Semmoista rentoa kotona oleilua ja telkkarin kattelua ja rentoutumista ja haetaan sitä fiilistä siihen illan peliin. Kuunnellaan musiikkia ja sitten lähdetään hallille hyvillä mieli. Joskus saa se Suomen mestaruus kaulan, että nyt löytyy vaan se yksi pronssi. Ja kehittyy vuosi vuodelta, että joskus olisi vielä tosi huippupelaaja. Ja en tiedä, jos saisi enemmän kausia Jospessa kuin Markus Ketosella. Unelmien työpaikka on aika lähellä sen, mitä teen nyt, eli kirvesmiehen hommia. Siellä saa puuhailla kaikkea ja sitten vielä niin kuin näkyy se oma kädenjälki. Ei ole me niin kuin aika ei käy pitkäksi. Tykkään paljon. Me olemme omien alojemme ammattilaisia. Profis on henkilöstöpalvelualan mestari.